Oh no. Se soolo, kun se menee yksin siellä. Pakko oli pari yrittää. Piti kokeilla. Miksi oli poistunut sitä liikistä täydessä? No, varmaan joku saadaan zombi polttanut sen siinä. Missäs se vitun... Itse asiassa se vitun... Tuon kuollut monsteri. Tuolla. En nähnyt sitä tällä viitellä. Nyt näkyy 2 äijää lisää jossain stamina loppu tai liekistä tai jossain niin tuolla. Aha, takaa tulee laukausta vittu. Suoraan tuolta mistä me tultiin vittu. Lockpaydoksilta tulee laukausta. Mä tuun takaisin. Täällä, mä olin tässä ihan näkyvillä, kun heittänyt sitä piileä. Tästä ei hirveästi pysty juoksemaan, jos täältä kerran ammuttiin. Kyllä, ääni kuuluu. Tässä nais. Mitä ne tekee? Kävelee juoksee? Tai jossain tuolla päin. Mitä se nyt ampuu, kun ei tuu mulle ainakaan kuulaa. Tossa näkyy, tossa rappusten työn kulmalla, zombi menee siihen, ampuu tossa. Jaha! Yksi tuli päähän. Juu, ihan tästä takaa. 83 Ammuin yhden kanssa. Kyllä. Tossa. 2 kertaa täkätty. Eikä kuole. On tuo tornissa. Tornin juurella. Se on taas monesta suunnasta tulee huono paikka ihan aukealla. Jep. Sieltä tulee laukausta. Pyöri Arttu. Alright. Heti tuli yksi sitten. Mutta kun ei tiedä mistä saa. Mistä ampuu täkätty. Sitten sellainen, tosta shottia naamariin. Meidän takanakin on täällä sitten... Joku kuoli. Sanoo, että siellä on, mä tapoin sinne yhden aiemmin, sielläkin on tuo vissi. Ihan mun vierestä. Tossa jossain. On vissiin siinä alemmalla tasolla. Ruumis on tuolla taloilla. Mä yritetään silencerilla nyt ampua vuorostaan jostain vittu. Juu, me ollaan ihan jossain ristissä. Jep. Me ollaan ihan hirveessä Joo, otetaan vähän takaperäisiä tuonne northeastiin. Vähän tähän omaan väliin. Jep. Ei ne ainakaan tänne luutu lähtevän puskeen, niin tuolla bossille menemään. Täällä oli joku porukka täällä aiemmin, että Juu, vissiin. Ainakin se yksi on kuolleena tossa, se kuoli johonkin, poltin se ruumi. Palaa vieläkin tossa. Joku zombi tappoi sen, jollei se muuttaa. Juu, mä näen ruumiin tuolla 3.15. Niinku tuolla ruumissa. No sit tossa on toi ruumis. Se on poltettu nyt. no se minkä mä tapoin siihen aiemmin. Eipä mitään muita on nähnyt. Mut se ampui tänne taakse jotain toista äijää. Keskitty Tulee kärpänen nimenomaan. Joo. Kiitos. Oi, nice. Jaha, jostain tulee silencer shottia mua kohti. Minä ammuin kerran. Sä ammut sä. Mä ammuin kerran, joo.
Noi lähtee tonne extractille nyt, kun Mountien kanssa varmaan onko se takana. Niin varmaan. Niin lähtee, niin lähtee. Mitäs meidän pitäisi tehdä? Lähtee vähän jotenkin puskeen jostain kautta. Kävi miten käy. Periaatteessa. Takan. Vittu. Siellä istu saatana auto nelosella. Se on siinä mun takana siellä alhaalla, ei oo siellä suunnassa. Se on siellä vasemmalla mun alhaalla. Siellä mun takaa on pikkuhaulikon kanssa. Onko se valmiina? Mä oon ihan valmis. Mutta kun toi jamppa ottaa vähän huomioon siellä. Se juoksi tonne, kun mä kuulin tuolta kaiken mun ääni. Meidän pitää ottaa vähän etäisyyttä, ei se voi autolla ampua niin lähellä. Tai siis kauas, jos menee ihan kauas. On sillä jotain muukin asettaa. Tänne yrittää vieläkin ampua. Noi ampuu tuolta vitun muurilta tänne. Kiertääkö se tätä taloa tuolta rakkulalta? No Kuulostaa sen askeleet kuului tän systeemin takaa. Se heti sen jälkeen, kun samut tapettiin, se lähti juokseen täysin muualle. Tossa alhaalla. Vilahti äsken. Tossa kulmassa. Puoli. No niin, näin. Hyvä. Se on varmaan joku soolo ehkä. Tää. Noin oikein. No jäpä poltti ennen kuin mä ehdin luuttaa. Tuli jätkä. Onks tossa vihu? Kunnon nist. Missä? Tossa! Jaha. Tuli kyykysä vastaan. Hyvä kaveri. Mitä vittu? Miksi se ampunut mua? Odotti jotain. No se tarkoittaa mä poltin. No sinne meni, ei voi aina kaikkea saada. Bounty on samassa paikassa vielä, ei oo liikkunut. Se on hyvä. Se on ihan hirmuisen hyvä kekki. Tää joka tässä hiippaa, niin tää on jonkun kaveri. Se on ihan Se on ihan homma. totta. Ettei nää olisi niitä kavereita, Mä luulen, että nää on kaksi. Se on jollei jopa ihan kolmen kopla tässä. Ei toi, joka tossa on kuollut, niin se yritti ampua näitä tänne. Tai mitäs ne tornikaverit? Mutta ei. Oisko ne jo puskinut? Pitäis mennä perseeseen. Ne on tuolla ollut jo faittaamassa ja... Äsken tosta ton vitun kartin kautta menee saa. Nyt ne liikkuu kauemmas. Ja korpit lentää. Lähtivät varmaan menee. Jotain nää. Juu, sinne menee extractia kohti. Oikeesti heti kun me lähdettiin liikkeelle, niin ne päätti lähteä. Siellä tornin juurella on ruumiita. Pari. Pitääkö meidän tyyty vaan niihin, noi on jo extractilla. Ei ota tästä. 3 ruumista siinä ihan verkkoja. No sitten Tässä on keskelle yksi. mappia hakee noin yksi mount. Tässä on yksi. Siellä on bounty, joo. Missä se yksi oli? Jaa, se jätä. Hyvä.